Sitten tässä on enää pitkästi. Jumalan tulen siunaus, väärän tulen kirous, osa 3. Sitten tulee Aaronin pojat Nadab ja Abihu. Ja he otti kumpikin hiilipannunsa ja viritti niihin tulen. Pani suitsuketta sen päälle ja toi vierasta tulta Herran eteen. Vastoin hänen käskyänsä. Eli se oli vierasta tulta. Käydään tätä vähän läpi. He ei toiminut sillä tavalla, kun piti toimia. He toimii väärin. Se Jumalan tuli ja ne asiat, mitä pitää tehdä, niin ne toimii vain silloin, kun Raamattu sanoo, miten Jumala sanoo, miten pitää tehdä. Niin silloin, tiedätkö, niin kun tapahtuu se. Ja nyt moni ajattelee sitä, että mitä oli se vieras tuli ja miksi tuli Herran tuli, Herran tykö ja kulutti heidät niin, että he kuoli Herran edessä. Että mitä he teki. Itse asiassa, kun me luetaan tämä luku, niin tässä vastataan, että mitä he on tehnyt. Mitä kaikkea tapahtui, mikä oli se vieras. He ei toiminut Jumalan käskyjen mukaan. He ei toiminut sillä tavalla tässä, mitä he teki, miten olisi pitänyt tehdä. Ja me kohta katsotaan tämä. Ja se, kun he ei toiminut sillä tavalla, kun Jumalan käsky oli, niin he kuoli. He kuoli. Ajatelkaa sitä, että jos me ei tässä uudessa liitossa toimiteta, eletä Jumalan kuuliaisuudessa, niin me niitetään koko aika lihan kuoleman hedelmää, joka tuhoaa meitä ja meidän ympärillä olevia ihmisiä. Ja lopulta sitten voi vaikka ajautua uskostakin pois, jos ei halua niin kuin uskoa siihen Jeesukseen, niin kuin Raamattu opettaa. Mutta mennään tästä eteenpäin. Me ollaan armosta pelastettu, mutta armoon kuuluu myös kuuliaisuus ja rakkaus Jumalaa kohtaan. Armo ei tarkoita sitä, että Jumalan pelastan sinut, mene ja tee syntiä. Jumalan armo, Jeesuksen armo tuli sille naiselle, joka oli syytetty haureudesta, aviorikkoa nainen. Jeesus sanoi, mene äläkä enää syntiä tee. Sinulla oli Jumalan armo, mene äläkä enää syntiä tee, koska synti rikkoo, tuhoaa sinut ja sinun kautta kaikki muut. Armo on tullut tekemään synnin tyhjäksi. Ja sitten Mooses sanoo Aaronille, tämä tapahtuu Herran sanan mukaan. Niissä, jotka ovat minua lähellä, minä osoitan pyhyyteni ja kaiken kansan edessä kirkkaateni. Lähellä tarkoittaa, jotka elää ja noudattaa Jumalan tahtoa, Jumalan käskyjä. Niissä Jumalan pyhyys tulee esille. Se on Jumalan pyhyyttä, kun me eletään pyhytyselämää. Se ei ole meistä nousevaa pyhyyttä, vaan se on Jumalan pyhyyttä, joka tulee meidän elämän kautta esille. Jumalan sanan totuuden ja pyhän hengen voiman kautta. Ja sitten Mooses kutsuu Miisaelin, Elsafanin ja Aaronin, Seedan, Usseelin pojat ja sanoi, astukaa esiin ja kantakaa sukulaasenne pyhäkön läheisyydestä leirin ulkopuolelle. Astuvat esiin ja kantavat heidät ihokkaineen leirin ulkopuolelle, niin kuin Mooses oli sanonut. Siellä piti olla vaan näitä pappeja tietyissä paikoissa ja näin nyt meni sinne tänne. Ajattele, Jumala oli antanut tarkat käskyt, mitä kukakin tekee, missä kukakin on. Ja sitten kun silmä vähän välttää, niin ne touhuu ihan omia ja menee sinne tänne. Ja mä joskus niin kuin näissä uskovispiireissä eri puolilla, on ne sitten kirkon piirissä tai vapaissuunnissa, niin mä kuulen usein sellaisen, niin kuin, miten sanoo uskovatkin johtohenkilöt, että ei se nyt niin tarkkaa ole. Joku sanoo, Raamattu sanoo niin sanotaan, ei se nyt niin tarkkaa ole. Kyllä se tarkkaa on. Jumala haluaa, että me uskotaan häneen. Jeesus sanoi, että tulee uskoa häneen Jeesuksen niin kuin Raamattu sanoo. Just silleen niin kuin Raamattu sanoo, meidän tulee uskoa. Se on armoa, se on armosta pelastumista, sen seuraus, että sä uskot Jeesuksen niin kuin Raamattu sanoo. Ja sitten tässä mennään eteenpäin. Mooses sanoi Aaronille ja hänen poissa Eleasarille ja Iitamarille, älkää päästäkö tukkaan ja hajalla, älkääkä repikö vaatteita. No otetaan tästä parempi. Do not uncover your head. Älkää niin kuin paljastako päätänne. Tarkoittaa sitä, että kun heillä oli päähineet annettu, jossa heidän piti palvella pappipuku ja päähineet, niin todennäköisesti nyt kun me katsotaan, että mihin he kuoli nämä, katsotaan vielä ne nimet, että tulee oikein. Nadab ja Abihu, että miksi he kuoli, kun he tein vierasta tulta. Hyvin todennäköistä tämän tekstiyhteyden mukaan, niin siellä saatettiin ottaa lakit pois päästä. Eli ei toimittu niin kuin sen mukaan kuin mitä oli. Paljain päin palveltiin Herraa, vaikka siellä piti palvella lakki päässä ja sitten papillinen päähine ja papilliset asut. Ne kuului siihen. Se oli tarkkaa samalla tavalla, jos me, ne on esikuvia siitä, että meidän tulee palvella koko sota-asulla Herraa Jeesusta. Jos me heitetään
pelastuksen kypärä menemään, niin tiedät mitä käy. Tai sitten jos uskon kilven heität pois, niin heti tulee palavat nuolet ja saat heti niin kuin ongelmissa. Eli nämä on isoja asioita. Ja sitten tässä, kun katsotaan, kun mennään eteenpäin, eli älkääkä repikö vaatteita. Eli ilmeisesti ne oli sitten repinnyt, eikä arvostanut niitä vaatteita. Oli jotakin, oli tehnyt sitten vähän tuhoa niille papillisille vaatteille, ette te kuolisi. Ettei hänen vihansa kohtaisi koko seurakuntaa. Teidän veljeni koko Israelin heimo itkeköön tätä paloa, jonka Herra on sytyttänyt. Eli kumminkin he sai sitten niin kuin itkeä sitä ja niin kuin katua sitä, että mitä niin kuin on tapahtunut. Ja niiden pitäisi toinen toisiaan valvoa. Niin kuin Raamattu sanoi, että meidän uskovien tulee niin kuin valvoa toinen toisiaan. Ne tukee ja auttaa niin kuin kasvamaan. Että jos alkaa toisella piiputtamaan, niin se on Jumalan armoa mennä tukemaan ja auttamaan uskossa eteenpäin, vahvistamaan. Ja sitten älkää poistako ilmestymään ovelta, että kuolisi. Ne varmasti ehkä saattoi rampata sitten, että ne ei ollut omalla palveluspaikalla aina välillä. Meni sinne tänne, missä olisi pitänyt olla. Sillä Herran voitelu on teissä. Eli ilmestysmaja ja sen ovi ja ilmestysmaja oli paikka, missä Jumala asuu. Tämä on esikuvallista ja nyt tässä ajassa niin me ei saada lähteä pois sieltä, missä Jumala on. Jumala Pyhässä Hengessä asuu meissä. Hän on antanut meille sanan totuuden. Jos me lähdetään pois Jumalan totuudesta, rakkaudesta, niin me kuollaan sillä tavalla, että me aletaan tekemään kuolleita tekoja, synnin tekoja ja satutetaan itseämme ja muita. Ja sitten jos pitkälle viedään sen, ihminen voi vaikka uskosta luopua, kun tarpeeksi kauas menee Jumalasta. Sillä Herran voitelöily on teissä. Eli Jumalan voitelöily, Pyhä Henki on nyt meissä. Rukoillaan sitä, että Jumalan henki saisi meitä vaan vahvistaa. Ja me haluttaisiin olla Jumalan kanssa tekemisissä, että Jumala saisi totuuden sanalla meitä vaan vahvistaa. Ja sitten Herra puhuu Aaronille sanoen. Viiniä väkijuomaa älkää juoko, älä sinä älkää, jotka sinun poikasi sinun kanssasi, kun menette ilmestysmaan, ette kuolisi. Oliko nyt niin, että niillä oli vähän niin kuin sitten miestä väkevämpää veressä, oli alkoholikin sitten. Mutta näin me voidaan ajatella, että kun tuli se kuolema ja vierasta tulta, niin tässä sitten sanotaan, mitä ei saa tehdä, niin ainakin mä ymmärrän sen, että hyvinkin voi tarkoittaa sitä, että nämä kaksi kaveri, jotka kuoli, ne oli toiminut tällä tavalla. Tässä sanotaan selkeästi näitä asioita. Viiniä, väkijuomaa, älkää juoko, älä sinä älkää, jotka sinun poikasi sinun kanssasi, kun menette ilmestysmajaan, ette kuolisi. Tämä alkoi teille ikuinen säädös sukupolvesta sukupolveen. Tarkoittaa myös nyt sitä, että kun tämä on ikuinen säädös, niin tarkoittaa sitä, että tämä säädös sellaisena vanhassa liitossa on kumoutunut. Mutta koska se on ikuinen, niin se on Jeesus Kristus. Tai sanotaan, että Jeesus Kristus, Herrassa Jeesuksessa on tapahtunut lain muutos. Vanha liitto on kumoutunut, eläinurto on kumoutunut, Jeesuksen veressä on pelastus. Ja nytten ei ole enää leeviläistä pappeutta, mutta me ollaan kaikki nyt sisaret ja veljet kuningasta papistoa. Ja sillä tavalla se on ikuinen säädös, että jos me toimimme Jumalan sanaa vastaan, niin meillä käy huonosti. Synti tuhoaa, tappaa, rikkoo meitä. Eli nyt uuden liiton kuninkaallinen papistona, sisarina, velinä, niin meidän tulee elää tarkasti, niin kuin Raamattu opettaa, uskoa Herraa Jeesukseen, niin että synti ei saa pettää meitä, ja niin, että evankeliumi ja Jumalan sanan totuus pidetään kunniassa, että ihmisellä on mahdollisuus, seurakunnalla on mahdollisuus elää, julistaa pelastuksen sanaa ja elää pyhityselämää, ettei se sotkeuda ja mene niin kuin sekaisin. Ja sitten tässä sanotaan, että tehdäksenne erotuksen pyhän ja epäpyhän saastaisen ja puhtaan välillä. Jumala, kun me tullaan uskoon, tämä pyhä sana kadosh, kodesh, miten se lausutaan, se tarkoittaa erottamista, vihkimistä niin kuin Jumalalle. Sitä se tarkoittaa, eli epäpyhä saastainen on jumalaton, synnin orja. Mutta kun me tullaan uskoon, me saadaan pyhä henki, niin meidät erotetaan palvelemaan elämää Jumalaa. Meidät erotetaan elämään pyhää, hyvää elämää. Ja sitten tulee opettaa Israelille kaikki ne käskyt, jotka Herra on heille Mooseksen kautta puhunut. Ja nyt meidän tulee uskoa Jeesukseen, niin kuin Raamattu opettaa, niin kuin Jeesus sanoi. Ja sitten mitä tässä vielä on? Ja sitten tässä sanoo, että se Herran uhri, ruokauhri, joka on jäänyt tähteeksi, se pitää syödä happamattoman alttarin ääressä, sillä se on korkeasti pyhä. Eli meidän tulee syödä Herraa Jeesusta, niin kuin puhuttiin, pyhyyden puhtaudessa, Jumalan sanan totuudessa.
Ja syökää se pyhässä paikassa. Pyhä paikka on se, että sä olet Herrassa Jeesuksessa, haluat rakastaa häntä totuudessa. Se on se sun paikka, että sä rakastat Jeesusta totuudessa. Se on sinun osuutesi, sinun poikisosuus Herran uhreista, niin on minulle käsky annettu. Ja sitten puhutaan tästä heilutusrintauhrista ja rauhanuhreista, mitä on tullut. Tässä on aika paljon sitä samaa, niin mä en nyt niitä niin kuin toista. Katsotaan tässä. No tässä on näin, että sitten kun se lähti toimimaan sen jälkeen, kun nämä kaksi kaveri oli kuollut, jotka toimi väärin ja teki syntiä Jumalaa vastaan. Ja toi vierasta tulta, eli ei toiminut Jumalan tahdon mukaan. Otetaan lyhkäisesti nämä viimeiset jakeet, mutta sitä ennen sanon yhden asian, että se vieras tuli. Tänä päivänä on paljon vierasta tulta. Sanotaan nyt vaikka tällaisessa menestystologisessa piireissä, niin siellä ei keskitytä Jeesuksen vereen, siellä keskitytään ihmeisiin, ja siellä vääristetään Jumalan sanaa, ja sitten suoranaisesti valhehenget melskaa. Ja tuo erilaisia niin kuin asioita niin kuin, ihmisten elämästä, että tulee paljon niin kuin ongelmia. Ja monella tavalla voi tulla. Eli se vieras tuli, niin se tuo kirouksen ja kuoleman ihmisen elämään. Se ei tuo niin kuin, todellista elämää. Mutta mennään tästä eteenpäin. Nyt Mooses sanoi, että miksi ette ole syönyt syntiuhria pyhässä paikassa. Sehän on korkeasti pyhä. Eli vaikka niitä ohjeita annettiin, kerrottiin mitä piti tehdä, niin aina sitten löytyi niitä, jotka niin kuin ei toiminut niin kuin sen mukaan. Hän on antanut sen teille, että poistaisitte kansan syntivelan tai synnin ja toimittaisitte heille sovituksen Herran edessä. Se on erikoista, kun Jumalan kansa vanhassa liitossa ja uudessa liitossa rikkoo ja toimii niin kuin Jumalaa vastaan. Sitten ne ihmettelee sitä, kun heidän elämässä on ongelmia. Ja Jumalan kirkkaus, Jumalan tahto ei toteudu elämässä. Ei se voi toteutua, jos on niin kuin Jumalaa vastaan ja tekee vastoin, mitä Raamattu opettaa. Se on tietysti eri asia, jos on niin kuin vasta uskoon tullut, eikä ymmärrä kaikkea. Mutta mitä enemmän sä saat uskossa kasvaa, niin sitten tulee vastuuta. Vastnuori uskoon tullut, ne ei ole sillä tavalla vastuussa siitä, koska ei ymmärrä asioita. Jumala on armollinen ja ymmärtää ja näkee, mutta haluaa sellaisenkin kasvattaa vastuulliseksi. Mutta tänä päivänä on paljon vastuullisia ihmisiä, jotka on ollut pitkään uskossa ja ihmettelee sitä, kun mitään ei heidän elämässä tapahdu. Ei tapahdu, kun he ei ole lähtenyt oikeaan opetuslapseuteen. Oikea opetuslapseus on Jumalan armon pelastus ja lihan kuolema. Ja sitten tulee rauha Jumalan kanssa ja Jumalan kirkkaus ja Jumalan tahto ilmestyy. Me saadaan uskossa kasvaa joka päivä koko ajan eteenpäin. Ja sitten sanotaan katsojalle sen verta tuotu pyhäkköön sisälle. Teidän olisi tullut syödä se pyhäkössä. Niin kuin minä olen käskenyt. Eli ei tuotu vertapyhäkköä, ei toimitettu niin kuin piti tehdä ne sovitukset ja sitten se piti syödä pyhäkössä niin kuin oli sanottu, mutta ei tehty. Ja me nähdään tänä päivänä myös sitä, että vaikka Raamattu selkeästi opettaa asioita, niin uskovat, monesti me vääristelemme sitä, joskus ihan vilpittömästi luullaan, että se on oikeaa, vaikka se on väärää opetusta. Ja Jeesus sanoi, että Luukas 18:18, että löytäneekö hän uskoa, kun hän tulee maan päälle takaisin. Toisen kerran hän tarkoitti. Eli kun Jeesus sanoi, että löytäneekö hän uskoa, niin tarkoitti sitä, että todellista uskoa, jossa rakastetaan totuutta, niin sitä on paljon vähemmän. Että tällaista uskonnollista perinnäissääntöä, sitä väärää uskoa on vaikka kuinka paljon, missä sitä Jeesuksen nimeä käytetään. Ja senkin pitäisi niin kuin pysäyttää meidät sitä, että missä seurassa mä oon, tutkimaan sitä, että missä seurassa mä oon henkilökohtaisesti se uskon yhteisö, että onko se Jumalan sanan totuuden mukaista. Ja sitten voi alkaa kyseleä Jumalalta, että armahda auta. Mä kyselen Jumalalta aina välin rukollen, että armaa ja auda sitä, että mä oon oikeassa suunnassa ja voisin mennä sinne, minne sä haluat. Ja varjelle sitä, että mä lähden väärään suuntaan. Armahe auta. Ja sitten tulee tämmöinen loppukaneetti tähän. Aaron sanoi Moosekselle, katso, he ovat tänä päivänä tuoneet syntiuhrinsa ja polttoisensa Herran eteen. Ja kuitenkin on tämä minua kohdannut. Jos minä tänä päivänä söisin syntiuhria, olisikohan se Herralle otollista? Tämä on aika mielenkiintoinen kysymys. Syntiuhri on Jeesus. Uudessa liitossa. Me saadaan synnit anteeksi Jeesuksen veren kautta. Ja sitten meidän tulee syödä Jeesusta sillä tavalla, että me uskotaan hänen sanansa totuus. Ja vaelletaan sitten totuudessa sen mukaan, kun pyhänkin vaikuttaa tahtomista tekemistä ja me opitaan ymmärtämään. Niin voidaan kysyä niin kuin Aaron, että onko minun vaellus, onko minun usko Herralle otollista. Ja sitten kun me katsottiin sitä, että siellä oli
sillä ylimmäisellä papilla oli ne uurin ja tummin, ne Jumalan vastaukset siellä. Niin jos sä kysyt tämän kysymyksen, että onko minun vaellukseni, onko mun usko Jeesus, Isä Jeesuksen nimessä sulle otollista, niin tiedätkö mitä? Hän tulee vastaamaan sulle omalla tavallaan. Hän sanoo kyllä tai ei. Ja sitten jos hän sanoo ei, niin se, että sä joudut tekemään parannusta menemään eteenpäin. Ja sitten jos hän sanoo kyllä, niin ei tarkoita sitä, että et sä oot täydellä ja nyt on kaikki hyvin, vaan tarkoittaa sitä, että sun tulee jatkaa joka päiväisessä Jumalan tahdon etsimisessä ja edetä pitemmälle uskossa Jumalan niin kuin armosta. Mutta mulla oli tällaisia niin kuin asioita sydämellä. Koin, että nämä piti niin kuin tuoda ja nyt ollaan niin pitkään puhuttu tänään, että tähän on hyvä lopettaa, että olkoon Herra sinulle ja minulle, meille kaikille armollisia ja kysytään Herralta, että onko meidän usko ja elämän vaellus otollista hänelle. Annetaan hänen kertoa se ja antakoon hän meille sen suunnan, mihin suuntaan meidän tulee mennä. Olkaa kaikki väkevästi siunattuja Herran Jeesuksen nimessä. Aamen.